Voi olla, että mä oon teiltä joskus aikaisemminkin kysynyt, että mikä tää on, tuleeks mieleen? Sanokaa vaan ihan rohkeasti. Näinhän se on näppylähanska, että sitä hyvin helposti voisi kuvitella, että se on aurinko, mutta tiedättekö mitä? Se on kuulkaa kuva, joka esittää aurinkoa. Mutta vastaamalla, niin kuin vastasitte, niin te toitte esille meille ihmisille ainutlaatuisen tällaisen lajiominaisuuden. Ja se on todella semmoinen jännä asia, että me ihan oikeasti ajatellaan tai tunnetaan suorastaan tuolla sydämessämme, että tämä on aurinko. Jos mä olisin kysynyt samaa asiaa vaikka talitintiltä, niin se ei olisi ikin maailmassa väittänyt, että toi on aurinko. Se olisi tosiaan korkeintaan sanonut, että se on kuva, joka esittää aurinkoa, mutta ei se ikin maailmassa vastaisi, että se on aurinko. No vähän aikaisemmin, juuri hetkeä ennen kuin mä piirsin sen tuohon taululle, niin toi auringon kuva sijaitsi erässä toisessa paikassa. Ja missä paikassa se sijaitsi? Mielessä. Siellä se oli. Minun pienessä vaatimattomassa mielessäni. Ja minun mieleni on näin kauhean sileä. Tuossa se on. Tämä täällä on pikkuaivot ja toi on isot aivot ja tuolla ytimen jatke. Mutta tämä selittää ehkä aika paljon niin kuin niistä piirteistä, joita olette minussa ehkä jo näinä yhteisinä menneinä vuosinamme havainneet, mutta kuitenkin. No tilannehan on sillä tavalla, että meidän aivoihimme on varastoituna ihan hirveä määrä erilaisia käsitteitä. Ja auringon käsite on nyt yksi niistä, ja yhtä hyvin kuin mä piirsin sen tähän, niin mä olisin voinut tähän kirjoittaa, että aurinko. Se on yksi tapa esittää niitä meidän päihin varastoituja käsitteitä. Ja näiden käsitteiden avulla sitten ajattelu on mahdollista. Me voidaan ajatella niin äärimmäisen yksinkertainen ajatus kuin aurinko. Esimerkiksi keväällä, kun ollaan tuossa bussipysäkillä ja se alkaa eka kertaa lämmittää, niin aika monen mielessä käy tämmöinen yksinkertainen perusajatus. Aurinko. No, siihen aurinkoon tietysti silloin keväällä helposti sitten liittyy esimerkiksi käsite ihanuus. Sitä mä en osaa oikein kuvana esittää, mutta mä voisin vaikka tonne kirjoittaa, että esimerkiksi tuolla, ihan selvästi tuolla vähän tuon mun takaraivon yläosassa, niin siellä mulla on tuolla päässä niin selvästikin tuommoinen ihanuuden käsite. Ja jos mä klikkaan mun henkisellä hiirellä, niin näitä kahta kuvaketta peräkkäin tuolla mun aivoissani, niin siitä tulee ajatus, että aurinko. Ihanuus. No, näissä käsitteissä on semmoinen hirveän hauska piirre, että niitä meidän päässämme on ihan sikana. Ja tuntuu siltä, että niitä mahtuu sinne myöskin määrättömästi. Ja ne on ajattelun välineitä, mutta niillä voidaan kaikkien mahdollisten ajatusten ohella ajatella myöskin yhtä ja toista täysin mahdotonta. Voidaan ajatella esimerkiksi seuraava ajatus. Jalaton opettaja putoaa vessanpytyn kautta maapallon läpi avaruuteen räpytellen yhdellä verisellä siivellään. Miten traagista. Tuli heti mieleen käsite kamaluus. Eikö ollutkin aika hirveä ajatus? Ja tämä on tietysti tietysti yksi tämmöinen nimenomaan meidän ihmisten erityispiirre, että me todella voidaan ajatella ihan käsittämättömiä ajatuksia ja niiden ajatteleminen tuntuu täysin mahdolliselta. Et kun mä äsken tämän ajatukseni puin sanoiksi, niin mä veikkaan, että jokainen teistä pystyy ihan täysin seuraamaan sen ajatuksen kulkua, sitä järjenjuoksua. Se tuntui täysin niin kuin järkevältä ajatella sellainen ajatus, vaikka se ajatus tosiasiassa edustaa siis täysin mahdottomia tapahtumia. No, mielenkiintoista oli se, että kun minä ajattelin sen ajatuksen äsken ääneen, niin itse asiassa mä ajattelin teidän aivoillanne. Koska kun mä muotoilin sen ajatuksen sanoiksi ja lausuin ääneen,
niin kukaan teistä ei voinut olla ajattelematta sitä ajatusta, jos te nyt olitte hereillä tietysti edellyttäen tätä. Mutta tämä on myös äärimmäisen hauska piirre, kuulkaa, tässä niin kuin ihmisenä olemisessa, että me voidaan ajatella toistemme aivoilla. Ja todennäköisesti teistä kukaan ei huomannut, että se olikin itse asiassa Pasi Vilpas, joka kävi ajattelemassa teidän aivoissanne. No tämä piirre on sitten kanssa semmoinen, joka olisi hyvä jollain tavalla tiedostaa, että kun te liikutte maailmassa, täällä maailmallisuuden kauheissa houkutuksissa ja kauhuissa, niin helposti jää huomaamatta se asia, että hyvin usein muut ihmiset ajattelee meidän aivoilla, ja siinä on niin kuin salakavalinta se, että sitä ei välttämättä itse edes huomaa. Tämä tämmöinen käsitteellinen ajattelu on siis nyt ihmisen lajiominaisuus, ja tähän lajiominaisuuteen perustuu sitten meidän evoluutiomme keskeinen erikoispiirre, nimittäin, ai niin, ennen kuin otan esille tämän asian, niin nyt tuli yksi tärkeä juttu vielä. Et kun noi käsitteet on, kun käsitteet ovat ajattelun välineitä, niin mitä enemmän niitä käsitteitä teillä on päässä, sitä paremmiksi ajattelun mestareiksi te voitte kehittyä. Mutta jos ajatellaan, että mä olisin ton äskeisen ajatuksen siitä päättömästä, oliko se nyt jalaton opettaja, joka tippui vessanpytyn kautta maapallon läpi avaruuteen räpytellä yhdellä verisellä siivellä. Jos mä olisin tämän ajatuksen selittänyt vaikka jollekin 2-vuotiaalle, joka on juuri oppinut puhumaan, niin se ei olisi voinut sitä ajatusta ajatella. Koska se ei tiedä, mikä on opettaja, se ei tiedä, mikä on maapallo, eikä se tiedä, mikä on avaruus. Eli vaikka tämä on meille ihan piece of cake ajatella tuommoinen ajatus, niin ei 2-vuotias pysty sitä ajattelemaan. Ja nyt jos me verrataan meidän omaa käsitemaailmaa täällä päässä sitten vaikka johonkin hiukkasfysiikan professoriin, niin me ei samperisoikoon pystytä ajattelemaan niitä hiukkasprofessorin ajatuksia, koska ne on meille samanlaista hebreaa kuin tämä äskeinen vessanpytty esimerkki oli 2-vuotiaalle. Mutta kaikeksi onneksi jokainen meistä voi sitä käsitteellistä pääomaansa sananmukaisesti kasvattaa. Ja se nyt on sitten yksi tällainen opiskelun ja kouluttautumisen keskeisin idea, että me opettajapoloiset yritetään varustaa teitä mahdollisimman laajalla käsitteiden varastolla, koska milloinkaan ei tiedä, mitkä käsitteet sitten tuolla niin kuin peräkkäin ajatukseksi muotoiltuna itse asiassa tuottaakin jotain ihan uutta, mitä kukaan muu ei ole koskaan tullut ajatelleeksi. Tämä on hirveän hauska piirre, että kun me klikkaillaan auringon kuvaa, ihanuuden kuvaa, kamaluuden kuvaa, kuvaketta aivoissa, niin niistä vanhoista tutuista käsitteistä tulee uudessa järjestyksessä jo ihan uusia ajatuksia, uusia yhdistelmiä. No nyt sitten tulemme tässä siihen, että noi käsitteet niin opitaan ja tämä opittu tieto tuntee nimen kulttuuri. Ja maailmassa on sitten tuo toinen tiedon muoto, joka on biologinen tieto. Tästä meillä on ollut kovastikin puhetta ja nyt biologisessa tiedossa perusyksikkönä ovat geenit. Mutta täällä opitun tiedon maailmassa perusyksikkönä ovat ajatukset, jotka lyhyimmillään voivat olla siis yhden käsitteen kokoisia. Ja mä pistän tähän nyt kuitenkin niin kuin sanana, että ajatus ehkä on enemmänkin se perusyksikkö kuin välttämättä käsite. Tiedä häntä. No, tämä biologinen tieto siirtyy yksilöltä toiselle niin hyvin karulla tavalla. Se tulee nimittäin sukusolujen mukana vanhemmilta lapsille. Ja kun se tulee tolla tavalla, niin olette varmaan jo panneet merkille, että se on aika traaginen tilanne, että sitä ei voi valita. Omia vanhempiaan ei voi valita. Sieltä se tuli, mäjähti nämä kromosomit mulle ja tässä mä nyt sitten yritän selvitä, vaikka ei nyt mitään järjenjättiläisiä ne vanhemmat ole. Ja sitä ei siis voi valikoida. Sieltä tulee, ota tai jätä paketti.
Mutta sen sijaan täällä kulttuuritiedon alueella on se hirveän hauska piirre, että tämä siirtyy vapaasti yksilöiden välillä. Ja se on valikoitavissa niin, että jokainen voi päättää, niin kuin me nyt opettajina aika usein täällä nähdään, että aika moni tekee henkilökohtaisen valinnan siinä, että mitä tiedon kultajyviä hän suostuu ottamaan. Eli tämä on valikoitavissa tämä kaikki opittu tieto. Ja nyt täällä opitun tiedon maailmassa on tuollainen kehittymisen näkökulma, että maailma on tänään ihan erilainen kuin mitä se oli vaikka toissa viikolla. Ja vielä erilaisempi se on kuin mitä se oli 10 vuotta sitten. Tämmöinen käsitteiden ja ajatusten maailma, joka jyllää täällä meidän pääkopissamme, on jatkuvassa muutostilassa. Uusia ideoita, ajatuksia syntyy ja se siis kehittyy. Puhutaan sellaisesta kuin kulttuurievoluutiosta. Ja biologisen evoluution osaltahan meillä on jo ollut kovasti juttuakin siitä, että täällä tapahtuu niitä geneettisiä muutoksia geeneissä, joista sitten luonnonvalinta päättää, mitkä geenit yleistyvät ja mitkä vähenevät. Ja sitä kautta jokainen laji on jatkuvasti kehittyvä kokonaisuus. Ja samalla tavalla nyt niin tämä meidän ihmisten kulttuuri jatkuvasti muuttuu ja kehittyy ajatusten muuttuessa ja kehittyessä. Kun ajatellaan tätä asiaa, että tämä kulttuurin maailma liikkuu tuollain salakavallasti aivoista aivoihin, niin se on tosiaan vähän niin kuin joku tietokoneen virukset, että nämä hyppii. Et kun joku toinen ajattelee jonkun mojovan ajatuksen, niin te otatte sen ikään kuin omaksenne. Ja sen toisen ajatus on hypännyt teidän päähänne ja siellä se kuulkaa ryömiä ja raapii. Hyvillä ajatuksilla on taipumus yleistyä, huonoilla ajatuksilla on taipumus vähetä. Et jos mä saan päähäni vaikka semmoisen ajatuksen, että lyönpä itseäni kirveellä jalkaa, niin se on niin äärimmäisen huono ajatus, että sillä on aika heikot menestymisen mahdollisuudet täällä kehittyvien kulttuurien markkinoilla. Mä en varmaankaan saa mitään jalkaan lyöjien innostunutta joukkoa seuraani. Mutta jos mä saan vaikka keksin, että millä tavalla käynnistetään fuusioreaktio tiskikoneessa, niin voi olla, että mulla on äkkiä suuri kannattajien joukko, että Vilpas on hyvä jatka, se keksi hei kuka tänne, miten saadaan rajattomasti sähköä tiskikoneesta ilman ympäristöhaittoja, loistava mies. Ja sillä tavalla ne hyvät ajatukset yleistyy. Eli tähän sisältyy tämmöinen kulttuurivalinta. Kun meillä on luonnonvalinta täällä, niin kulttuurin maailmassa on kulttuurivalinta, jonka tuloksena ikään kuin sitten tämä maailma automaattisesti tekee johtopäätöksiä siitä, että mitkä ajatukset on hyviä ja mitkä huonoja. Kaikkein olennaisin ero biologisen evoluution ja kulttuurievoluution välillä on kuitenkin niiden nopeudessa. Biologinen evoluutio tapahtuu tasaisella nopeudella. Geeneissä mutaatioita tulee melkein niin kuin tik-tak, tik-tak. Niin, että jos me verrataan kahta eri lajia, niiden geneettistä koodia, niin tietyissä geeneissä voidaan yksinkertaisesti laskea niissä olevien mutaatioiden lukumäärät. Ja mitä enemmän kahden eri lajin välillä on näitä tämmöisiä geneettisiä eroja, niin sitä pitempi aika on siitä, kun niiden yhteinen kantamuoto on maapallolla tepastellut. Tällaisessa koordinaatistossa, jossa y-akselilla on muutosnopeus ja x-akselilla aika, biologinen evoluutio etenee lineaarisesti. Kulttuurievoluutiolle sen sijaan on ominaista kiihtyvä muutosvauhti. Aina kun saadaan lisää tietoa, keksitään lisää uusia asioita, niin ne toimii entistä riehakkaamman kehitysvauhdin siemenenä. Ja toisin sanoen, kulttuurievoluutio kehittyy eksponentiaalisella vauhdilla,
Ja parhaillaan me nyt elämme sitten sellaista kehityksen aikaa, jolloin tämä tiedon kaksinkertaistumisen tahti on jotain aivan ällistyttävää. Pasi, ole hyvä. Jotain yhteyksiä niin meemeihin? On tällä yhteyksiä meemeihin sillä lailla, että nyt nämä erilaiset tämmöiset niin kuin ajatukselliset toimintatavat, niin nämähän on sitten siis ajatukset, toimintamallit, tavat järjestää yhteiskunta, tavat tehdä jotain esineitä, ne on kaikki niitä miimejä. Ja tämä ikään kuin tämä perusyksikkö, tämä ajatus, niin tosiaan tuntee myös tällaisen nimen kuin meemi, joka on hyvin samanmakuinen sana kuin geeni, ja se on siis kulttuurin kehittyvä perusyksikkö. Ja on olemassa ihan oma tieteenalansakin kuin memetiikka, joka on ikään kuin tällainen kulttuurin genetiikka. Se seuraa sitä, että mitkä ominaisuudet siirtyy milläkin tavalla yksilöiden välillä ja kytkeytyykö jotkut tietyt ominaisuudet vaikka yhteen. Niin kuin ne helposti kytkeytyy. Tulee nyt mieleen vaikka joku, että on hirveän vaikeaa olla esimerkiksi niin harras kristitty ja vaikka muslimi yhtä aikaa. Et siinä on kaksi sellaista meemiä, jotka ei voi kulkea kimpassa. Ja sitten taas joitain meemejä, jotka kulkee kimpassa, niin kuin nyt vaikka sitten kristillisyys ja joulunvietto, niin ne nyt kulkee kimpassa aivan niin kuin täi ja terva, että ei siinä mitään. No kun ajattelemme nyt sitten meitä ihmisiä tällaisena luontokappaleina, niin asiahan on sillä tavalla, että tämä käsitteellinen ajattelu ei suinkaan ole ollut meidän harrastuksenamme loputtomiin, vaan se on putkahtanut mahdolliseksi biologisen evoluution tuloksena. Eli me ihmiset olemme varsin pitkään kehittyneet näiden ihan vain luonnon valinnan sääntöjen mukaisesti. Yksilöiden välillä on perinnöllisiä eroja, jotka ovat vaikuttaneet siihen, minkälaiset yksilöt saa enemmän jälkeläisiä ja mitkä vähän vähemmän. Eli ihan puhtaasti tämmöinen luonnonvalinta on ohjannut ihmisen evoluutiota, meidän esi-isiemme evoluutiota hirveän pitkään. Mutta pikkuhiljaa sitten on käynyt niin, että tämän luonnonvalinnan rinnalla on alkanut vaikuttaa toi kulttuurivalinta. Voisi sanoa vaikka niin, että tässä on yhtä aikaa luonnonvalinnan kanssa ruvennut kulkemaan tässä rinnalla tosiaankin tämä kulttuurivalinnan, eli oppimiskykyyn ja uusien oivallusten tekemiseen perustuva kehitys. Ja tämä evoluution vaihe on nyt sitten jo niin voimakas, että me olemme oikeastaan niin kuin vapautuneet tämän luonnonvalinnan vaikutuspiiristä ainakin täällä länsimaissa. Lääketiede ja kaikki on niin kuin niin hirveän pitkälle kehittynyt, että hyvin harvoin meistä henki lähtee sen takia, että me ollaan niin kuin biologisesti jotenkin epäkelpoja. Mutta henki voi lähteä tyhmyyden takia. Eli tämä on nyt tämmöinen kulttuurivalinnan aika sitten sitä aikaa, jolloin sakotetaan sitten enemmän tämmöisistä henkisistä ominaisuuksista. Et jos oot vähän pönttö, niin sulla rupeaa menee huonosti. Jos käyttäydyt siis tyhmästi. Sakotaan. Täällä pannaan toi nyt kuitenkin lainausmerkit. Tää on niinku kulttuurivalinnan keskeinen piirre, että enää ei niinkään ratkaise se, minkälaisia me ollaan niin kuin fyysisesti, vaan todella toi henkinen kapasiteetti, kyky saada ajatuksia, kyky tuottaa jotakin uutta, mitä kukaan muu ei ole koskaan keksinyt. Tämä on ollut se, minkä varassa ihmiskunnan evoluutio on nyt tapahtunut sitten jo varmaan tuhansia vuosia. Mutta erityisen voimakkaasti tietysti tänä päivänä. Ja me olemme nyt sitten tosiaan siinä määrin ainutlaatuisessa tilanteessa, että esimerkiksi ne tavat, joilla me järjestetään yhteiskuntia, niin niihin me emme voi ottaa, ei ole mitään järkeäkään ottaa mallia täältä biologisen luonnon maailmasta. Vaan meille ei ikään kuin ole enää mitään sellaista
paikkaa, mistä me voitaisiin ottaa mallia. Me ollaan niin peruuttamattomalla tavalla vapaita, että meidän täytyy itse luoda oma maailmamme. Ja sitähän tässä nyt on yritetty sitten nämä kaikki menneet vuosituhannet, kun tässä ihmisyhteiskunnat ovat kehittyneet, niin erilaista sotaa ja muuta kriisiä on läpikäyty, yritetty löytää jotain järkeviä tapoja organisoida ihmisyhteisöjä ja yhteisöjen välisiä suhteita. Mutta tämä on aika tärkeä asia teidän oivaltaa, että me ei voida tuolta luonnon valinnan maailmasta ottaa mallia siihen, millä tavalla ihmisten väliset suhteet pitäisi järjestää. Tämä on niin kuin täysin uusi tällainen hierarkiataso luonnon kehityksessä, johon me ihmiset olemme nyt etuoikeutetusti päässeet hyppäämään. Mä viittaan tällä luonnon hierarkiatasolla nyt siihen, mitä tuolla Wilson ykköskurssissa katseltiin. En tiedä, muistatteko, kun oli juttua ykköskurssissa siitä, miten aineella on semmoinen hierarkkinen järjestymistapa, että se muodostuu alkeisniukkasista, joista tulee alkeishiukkasia, ja alkeishiukkasista muodostuu sitten pikkuhiljaa alkuaineatomeita ja niistä molekyylejä ja niistä muodostuu sitten soluja ja niin päin pois. Ja aina kun siirrytään uudelle hierarkiselle tasolle, niin putkahtaa sellaisia ominaisuuksia, joita ei voida palauttaa siellä alemmalla tasolla oleviin erillisiin niin kuin osasiin. Ja tämä on nyt se tilanne, että kun me siirrytään ikään kuin tuolta luonnon valinnan maailmasta kulttuurivalintaan, niin tämä ilmiön maailma muuttuu sillain ikään kuin tajanomaisesti ihan toiseksi. Eli aina kun aineen järjestymisessä siirrytään alemmalta tasolta ylemmälle, niin ilmaantuu niitä niin sanottuja emergenttejä ominaisuuksia, täysin yllättäviä asioita. Ja tämä emergenttisyys kuvataan näin, että 1+1 on enemmän kuin 2. Eli aina se kokonaisuus, mikä muodostuu, on enemmän kuin niiden osiensa summa. Tässä se on ikään kuin se tämmöinen filosofinen perustelu sille, että luonnonvalinnan maailmasta emme voi yhteiskuntiin oikein ottaa mallia. Erittäin monien tuollaisten kansankiihottajien aivan suosikki teemana on kuitenkin se, että kun kerran tuolla biologisessa maailmassa vahvimmat yksilöt saavat enemmän jälkeläisiä kuin muut ja runsastuvat, niin näin pitäisi meidän ihmistenkin tehdä ja tappakaa kaikki heikot ja raukat. Tämä on niin kuin se suosikki kansankiihottaja, joku Hitler ja kumppanit on niin kuin juuri tähän retoriikkaan vedonneet. Mutta mä toivoisin, että te saisitte nyt jonkunlaisen tämmöisen niin kuin puolustuskyvyn siihen, että ne puhuu suomeksi sanottuna jaskaa. Että se kyseinen perustelu on täysin kestämätön, että se vaan osoittaa se, että ne on tyhmiä. Semmoset kansankiihottajat, pysykää te uljaina suoraselkäisinä ihmisinä vaan. No nyt tuli tällainen hienosti latvasta tyveenpäin tämä asetelma, eli ensin katsottiin, millä tavalla me ihmiset oikein eroamme muista biologisista olennoista. Ja nyt sitten ruvetaan katsoa vähän, että miten tämä meidän biologinen evoluutio oikein on menneisyydessä toteutunut. Noin, me voisimme tässä vaikka kimpassa katsella vähän tätä meidän omaa nisäkäs lahkoamme, eli kädellisten lahkoa. Mehän kuulumme siis luokkaan nisäkkäät. Ja nyt tämä kädellisten lahko voidaan jakaa kolmeen niin sanottuun yläheimoon. Nämähän nyt ovat näitä taksoneita, eli luokittelun perusyksiköitä, joita nämä kaikki edustaa. Ja kädelliset on tapana jakaa kolmeen yläheimoon. On sellaiset kuin puoliapinat. Näitä esiintyy ennen kaikkea tuolla Madagaskarin saarella nykyisin. Madagaskarhan on ollut varmaan tuonne tertiärikauden alkuun saakka yhteydessä Manner-Afrikkaan ja sen jälkeen sitten lipunut omille teilleen tuonne Intian valtamerelle. Ja siellä puoliapinat ovat sitten saaneet rellestää ihan rauhassa itsekseen. Manner-Afrikassa
häntäapinat ja ihmisapinat ovat sitten ilmeisesti nousseet vähän niskan päälle ja Manner-Afrikka on sitten näiden tyyssi. Noita puoliapinoita ovat nyt esimerkiksi sitten sellaiset kuin Indrit, sormieläimet, kummituseläin, lorit, makit. Ja ne on kaikki semmoisia vähän kissamaisia kavereita. Mä paan tohon nyt vaikka esimerkiksi niin ton kummituseläimen tuolla tavalla ja tos voisi olla vaikka lorit. Ja jos joku tuntee Make-nimisen henkilön, niin täällä näitä makeja nyt sitten on täällä Madagaskarilla. Sinne Maken voisi lähettää vaikka toivio retkelle. Häntäapinat jaetaan nyt ihan sitten maantieteellisesti kahteen ryhmään. Puhutaan vanhan maailman apinoista ja uuden maailman apinoista. Ja nyt tämä vanha maailma sitten käsittää Euroopan, Aasian ja Afrikan. Mä paan tuohon nyt vaikka vanhanemme. Ja sitten on erikseen mukamas uuden maailman apinat, eli tuolla Etelä-Amerikassa olevat hännälliset apinat. Vanhan maailman apinoitahan nyt on esimerkiksi vaikkapa paviaanit. Mä nyt virittelen vaikka tuosta vähän tuollaista haaraa, että on vaikkapa paviaaneja ja marakatti tuo Peppi Pitkä tossa sun hienosti esille tuoma vanhan maailman häntäapina. Uudesta maailmasta taas löytyy sitten kaksi apinaheimoa, sellaiset kuin kynsiapinat ja kierteishäntäapinat. Muun muassa mölyapina, saimirit ja tamariinit ovat siellä sitten. Voitte käydä vaikka katsomassa Korkeasaaren apinatalossa. No, tämä meidän oma yläheimomme ihmisapinat sisältää nyt sitten myöskin näitä lähisukulaisiamme. Niin, että ihmisapinat on tapana jakaa kolmeen heimoon. Ne eivät nyt ihan tähän paperille mahdu, niin otan sen tänne omaksi porukakseen omana esityksenään. Nimittäin meistä erotetaan heimot Hylobatidae, Pongidae ja Hominidae. Nämähän kirjoitetaan tuollaan hienosti AE-päätteellä. Laitetaan tuonne nyt vaikka, että Hylobatidae, eli Hylobatidae. Tämä on tämä latinaa matkailijoille, minne tämä raitiovaunu menee, miten se nyt sitten latinaksi sanotaankaan. Hylobatideen kaverina siis täällä on tämmöinen toinen heimo kuin Pongidae, ja sitten on meidän oma heimomme Hominidae. Ja kun ajatellaan, että mitä nämä oikein nyt sitten voisivat tarkoittaa, niin nämä Hylobatidae-heimon edustajiin kuuluu nyt gibbonit. Niitä on jokunen oma lajinsa etupäässä tuolla Kaakkois-Aasiassa. Täytyy nyt ihan tunnustaa, että en tarkkaan tiedä, mahtaako niitä olla Afrikassa yhtään noita gibbonilajeja. Ja sitten tämä Pongidae-heimo, tähän kuuluvat oranki, gorillat ja simpanssit. Mä en niitä nyt tuohon sen kummemmin kirjoita. Ne kuuluvat siis eri heimoon kuin mihin kuuluvat ihmiset. Ja nyt tämä Hominidae-heimo, niin voisi yhtä hyvin käsittää vähän jotain muitakin lajeja kuin tämän lajin ihminen. Nimittäin noin 3 miljoonaa vuotta sitten tässä Hominidae-heimossa tapahtui tuollainen kova lajiutumisaalto eli radiaatio. Ja siellähän oli nyt rinnalla sitten noita Australopithecus-lajeja. Melkoinen joukko itse asiassa. Kaikki elivät yhtä aikaa ja on ihan mahdollista, että meidänkin suorassa takaisinkelaus esi-isästössämme niin olisi ollut sitten tuo Australopithecus africanus mahdollisesti tämmöinen ihan suoran kehityslinjan edustaja, joka vain sitten johti tähän meidän omaan lajimme. Mutta voimme varsin vaivatta kuvitella tilanteen, jossa maapallolla olisikin sitten näitä ihmislajeja enemmänkin kuin vain yksi. Siellä missä puhutaan ihmisen evoluutiosta, usein esiintyy sellainen käsite kuin puuttuva rengas. Ja jos nyt ajatellaan näitä nykyisiä kädellisiä,
Ja sitä, että nykyisten kädellisten sukupuu esittää nykyisten kädellisten oletettuja sukulaisuussuhteita, niin puuttuva rengas on nimenomaan nyt se kantamuoto, josta nämä kaikki kolme nykyisten kädellisten heimoa, Hylobatidae, Pongidae ja Hominidae, ovat lähteneet kehittymään omille teilleen. Ja kun pengotaan kädellisfossiileja maastossa vaikka jossakin Itä-Afrikan hautavajoaman Olduvai-rotkossa, niin kun sieltä löytyy fossiileita, niin ne fossiilit voivat yhtä hyvin olla tällaisia Pongidae-heimon nykyisten ryhmien esi-isiä kuin vaikkapa Hylobatidae-heimon nykyisten ryhmien esi-isiä, nykyisten Gibbonidae-esi-isiä kuin sitten myöskin Hominidae-heimon eli ihmisten heimon esi-isiä. Ja tässä mielessä paleontologin täytyy sitten olla selvillä siitä, että mitkä asiat tekevät noista kädellisfossiileista nimenomaan tällaisia ihmismäisiä. Ja siitähän meillä sitten tulee tässä puhettakin tämän luentomme aikana. Tässä on päällimmäisenä mulla noista puoliapinoista tämmönen kuva. Toi otus, mikä tässä palloilee oikein tyypillisesti tuo häntä pystyssä, on nyt sitten tämmönen kissamaki. Makit, lorit ja kummituseläimet ovat ainakin näitä puoliapinoita. Ja siinä hyvin tosiaan näkyy toi tuuhea häntä. Sitten kun katselemme orankeja, niin oranki on sitten taas tämän näköinen vesseli, tuossa on piirrettynä. Oranki on sillä tavalla ihmismäinen ihmisapina, että se on lisääntymisaktiivinen ympäri vuoden. Kun useimmilla muilla kädellisillä on sitten hyvin rajattu lyhytaikainen kiima sen vuoden mittaan, niin nämä ovat nyt sillä lailla aika ihmismäisiä, että ne ymmärtävät tuon lisääntymisen hauskuuden. Tässä on nyt tämmöisenä valokuvana sitten oranki. Tuolla on yksi gibboni. Ne on ihmisapinoista näitä kaikkein pitkäkätisimpiä ja erinomaisia kiipeilijöitä, liikkuvat pysyvästi tuolla latvuksissa. Ennen kaikkea Kaakkois-Aasiassa, Indonesian saaristossa esimerkiksi, niin se on näiden gibbonien alkuperäistä keskeistä esiintymisaluetta. Olikohan mulla kummituseläintä? Katsotaan, musta tuntuu, että mulla oli. Tuossa on niin sormielää, jolla on aika pitkät sormet, niillä se kaivelee toukkia tuolta puiden rakosista. Ja sitten tuossa on sellainen kuin hoikkalori, joka on myös puoliapina. Nämä on siis puoliapinoita, nämä kummituseläimet myöskin. Biologisesti, kun ajatellaan tätä meidän sitä, että millä tavalla me biologisesti erotaan muista ihmisapinoista, niin sitten tullaan aika kiinnostavienkin asioiden äärelle. Seuraavaksi siis katsotaan, että minkälaiset biologiset piirteet tekevät meistä nyt erilaisia kädellisiä kuin mitä ovat muut kädelliset. Ja mä pikaisesti käyn nämä tämmöiset piirteet lävitse. Näissä on useimmissa nyt sellainen ominaisuus, että fossiiliaineistoista on mahdollista sitten näiden tässä seuraavaksi luettelemieni asioiden tai selittämieni asioiden perusteella päätellä, että onko ne fossiilit ihmismäisiä vai mahdollisesti jostain muusta kädellisryhmästä peräisin. Ja ensimmäinen ihmiselle tyypillinen ominaisuus muihin kädellisiin verrattuna on kallon rakenteessa. Kaikki nämä muut kädelliset liikkuvat etupäässä neljällä jalalla. Gorilla pystyy ajoittain kulkemaan kahdellakin jalalla ja simpanssi, mutta ne on etupäässä nelijalkaisia, ne kulkee rystysillään, niin kuin eturajat rystysillä. Ja nyt sellaisesta nelijalkaisesta etenemistavasta seuraa se asia, että kallossa
selkäydin kanavan aukko, eli hienolta nimeltään foramen magnum, eli reikä suuri, sijaitsee täällä kallon takaosassa niskan seudulla. Mutta jos ajatellaan, että tämmöinen nelijalkainen otus nostetaan kahdelle jalalle, niin siitä tulisi äärimmäisen hyvä tähtitieteilijä, mutta se kompastuisi ensimmäiseen kiveen tai kantoon, joka tulisi vastaan. Meillä se on todellakin tuolla kallon pohjassa. Tässä tämä on tämä vanha tuttu Hamlet-vesselin isäukko. Tuolla se on se foramen magnum. Muilla ihmisapinoilla, esimerkiksi gorillalla ja simpanssilla tai vaikkapa orankilla, niin tämä foramen magnum on nyt näiden kahden ääripään välissä. Se on täällä selvästi hiukan kallon takaosassa, mutta ei kuitenkaan niin niskassa kuin mitä tuolla hirvellä. Ja tämä kyseinen tilanne on vallinnut jo tuolla Australopithecus-radiaation aikana suurin piirtein 3 miljoonaa vuotta sitten. Ja nyt kun tunnustelette tätä omaa päätänne, niin tämä pysyy aika mukavasti nykyään balanssissa. Tuo tuotekehittelyosasto on hoitanut musta muotoilun niin kuin ihan tyylikkäästi, että aukko, selkäydin kanavan aukko on tuolla alla. No vähän samaan tyyliin kuin että tämä takaraivo on siirtynyt tänne kallon alle, niin on tapahtunut myöskin kuonolle. Meillä on naama ja muilla kädellisillä kuono, eli tämä on tämä kuono-osa siirtynyt myöskin ehkä jotenkin lähinnä tuonne alle tai mihin se on. Se voisi jollain kuvankäsittelyohjelmalla tietysti toteuttaa, että tehdään hirven kallosta ihmismäinen, mutta siis tämä on niinku kaikin tavoin, kuono on surkastunut, siitä on tullut naama ja foramen magnum on siirtynyt tuonne alle. Nea, ole hyvä. Ja sit korvasta, niin mut jos, eikö se nyt kaiken järjen mukaan, sit jos se nousee väliin seisoon, niin eikö se pitäisi olla sille tilanteessa? No niin, periaatteessa sitten voisi ajatella niin, mutta se joutuu, kyllähän ne on siis tämmösiä, vähän niin kuin mun ryhti, niin vähän on aika kyssäselkäinen, niin ne on vähän tämmösiä ne gorillat. Että ne joutuu pikkasen niin kuin kurkottaa nähdäkseen maahan. No siis, nyt kun ajattelemme sitten tätä fossiilitutkijan näkökulmasta näitä kyseisiä seikkoja, niin täällähän on täällä kallon takapinnassa nämä niin sanotut nivelnastat. Ja tää on, kaikki nämä nivelpinnat ovat näitä kaiken kovimmasta luusta muodostuvia, mitä meidän elimistössä nyt on. Hampaat ja nivelpinnat säilyy hyvin. Ja nyt tällainen kokenut paleontologi, eli muinaisotusten tutkija, pystyy näitä nivelpintoja tutkimalla ja niiden lähiympäristössä olevia luunsiruja tutkimalla päättelemään, että missä kohdassa kalloa se on sijainnut. Et pääkallo, se koostuu noin 25 erillisestä luusta, joiden saumat täällä on nähtävissä. Esimerkiksi tässä hirven otsassa näkyy sauma, katso sinäkin siellä kotona. Ja näitä tällaisia saumakohtia sitten niin myöskin näkyy täällä nivelnastojen ympäristössä ja ne kertovat kokeneelle tutkijalle, missä se on ollut. No toi on yksi tämmöinen keskeinen osa, joka tekee, keskeinen piirre, joka tekee jostakin kallofossiilista ihmismäisen. Hyvä on pitää mielessä se, että kun tuolla paleontologit penkoo jotakin Olduvai-rotkon seinämiä Afrikan, Itä-Afrikan hautavajoamassa, niin sieltähän löytyy tietysti fossiileita myöskin vaikkapa gorilloiden, simpanssien, marakattien ja paviaanien esiisistä. Ja silloin täytyy olla siis joku keino, millä tunnistaa sen, että onko tämä fossiili ylipäänsä yhtään niin kuin ihmisen kehityslinjasta vai jostain ihan muusta. Mutta tommonen seikka siihen vaikuttaa. No nyt kun ajatellaan sitten taas tätä nelijalkaisuus- ja kaksijalkaisuusasetelmaa, niin liikutaan neljällä jalalla. Niin kaikkien vatsaontelossa olevien elimien paine jakautuu melko tasaisesti tähän koko sixpack-osaston alueelle. Mä en viitti nyt näyttää, mutta siis kuitenkin. Mut kun nostaan kahdelle jalalle, niin silloin tämä sisäelinten paine suuntautuu varsin pienelle tuommoiselle niin kuin
suunnilleen kämmenen kokoiselle läikälle. Ja sinne tulee aika kova paine tänne alavatsaan, niin kuin hienosti sanotaan. Ja nyt tuossa lantion rakenteessa on myöskin sitten tapahtunut samaan aikaan kehitystä sillä tavalla, että neljällä jalalla liikkuvilla otuksilla lantio on kohtalaisen tämmöinen levymäinen. Mutta kahdelle jalalle siirryttäessä lantion rakenteesta tuleekin vähän tämmöinen maljakkomainen, vähän niin kuin kupponen, joka kuljettaa sitten hyvin niitä sisäelimiä mukanaan. Ja tässä on taas hirven lantio, jota ollaan jo dinosauruksia pällistellessä tsekkailtu. Se on tällainen aika laaja, pitkä ja kapea. Mutta kun vertaamme sitä sitten tähän ihmisen lantioon, niin ominaista, niin kuin keskeisenä erona on se, että täällä meillä nämä suoliluut ovat varsin tuollaiset kuppimaiset. Ja sitten kaiken lisäksi niin toi häpyliitos tulee tuonne niin kuin aika pitkälle eteen. Et siinä on ikään kuin tämmöinen, pidetään kuin kakkaa kämmenellä näitä sisäelimiä. Nelijalkaisella otuksella myöskin sitten reisiluiden nivelnastat lähtevät tämän lantion puolivälistä suunnilleen tällä tavalla. Eli jalat suuntautuvat täältä alaspäin. Mutta jos te nostatte vaikka koiran tai kissan kahdelle jalalle etutassuistaan niin, että tämä lantio nousee pystyyn, niin silloin ne jalat tekee semmoisen niin kuin länkisääri. Ne menee semmoiseen länkisääriseen asentoon. Ja jotta meillä tuolla omassa kehityslinjassamme ei olisi noin käynyt, niin tämä reisiluun nivelnastan paikka on siirtynyt täällä lantiossa todellakin tänne pyrstön puolelle. Et meillä jalat lähtee kivasti täältä lantion niin kuin alapäästä, eikä suinkaan täältä lantion niin kuin puolivälistä, kuten hirvellä. Tai koiralla, tai kissalla, tai paviaanilla. Et siinä on yksi asia, joka tekee sitten lantiofossiileista ihmismäisiä. Toi paljastaa sen, että jaha, nyt ollaan selvästi niin kuin kahdelle jalalle siirrytty tai ainakin siirtymässä. Nythän me ihmiset sitten erotaan muista kädellisistä siinä suhteessa, että me ollaan kaikkein isopäisimpiä. Ja me tulemme nyt maailmaan sitten siitä, kuitenkin siitä samasta vanhasta taikurihatusta, mistä koko eläinkunta muutenkin. Nyt tämä asia, että meillä on iso pää ja pitäisi kuitenkin mahtua tuolta synnytyskanavasta, siis häpyliitoksen ja ristiluun välistä tänne maailmaan, niin tämä on myöskin sitten aiheuttanut valintapaineita nimenomaan tämän lantion koko. Eli ihmisnaaras on tarvinnut leveän lantion pystyäkseen synnyttää isopäisiä poikasia. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että lantio kovasti levenee, niin siitä seuraa sellainen asia, että jalat alkaa lähteä aika kaukaa toisistaan ja kävelystä tulee silloin helposti sitten sellaista hölkyttelevää. Niin silloin kun halutaan päästä karkuun jotain leijonaa tai jotain muuta hirvetä villipetoa, niin silloin pitäisi sitten pystyä juoksemaan kuitenkin niin kuin pikajuoksia. Ja pikajuoksijahan ei suinkaan hölköttele, koska siinä haaskautuu energiaa tähän sivuttaisliikkeeseen, vaan pitäisi saada peräkkäinen askelkuviot, mennään eteenpäin, kaikki liike on niin kuin eteenpäin suuntautuvaa. Ja nyt tätä kyseistä seikkaa palveli onneksi sellainen mukava piirre, että muistona tuolta nelijalkaisvaiheesta ihmisen esi-isillä, muun muassa vielä semmoisella kuin Homo erectuksella, oli aika pitkät noin reisiluun nivelnastat. Tässä on ikään kuin nyt reisiluu ja
tuo nivelnasta, jolla se kiinnittyy lantioon, on pitkä. Ja jos alkuperäinen lantio oli tämmöinen varsin kapea, niin kun ihmisen kehityslinjassa lantio leveni, niin samassa tahdissa noi reisiluun nivelnastat ovat lyhentyneet. Ja näin ollen lantio saattoi siis levetä ilman, että sillä oli haitallista vaikutusta tuohon kävelyn taloudellisuuteen. Ja nyt jos katsotaan Homo erectus-vaiheisten otusten reisiluuta, niin siellä on todella paljon pitempi nivelnasta kuin mitä sitten modernilla ihmisellä. Se on varmastikin ollut siellä menneisyydessä myöskin aika lailla semmoinen heikko kohta, koska tämä lyhytkin nivelnasta, niin kuin tällä Nurejev-nimisellä kaverilla tässä, niin tämä lyhytkin nivelnastahan on se, mikä vanhuksilla usein sitten murtuu. Ja sen jälkeen sitten viikatemies tulee jo kolkuttelee, että kohta jo kirstua höylättiin. Mutta jos tämä on vielä pitempi niin kuin erektusvaiheessa, niin on varmaan aika usein käynyt niilläkin sitten pieniä kämmejä, että siinä on reisiluut katkenut. No se tosiasia, että askelkuvion peräkkäisyys on tämmöinen keskeinen evolutiivinen vaatimus kahdelle jalalle noustaessa, jotta hölkkäävyydestä päästään eroon, näkyy sitten ihmisen alarajojen luustossa myöskin sillä tavalla, että me ollaan rakenteeltamme itse asiassa pihtipolvisia. Kun me seistään tällainen levossa, niin meillä on jalkaterät lähempänä toisiaan kuin mitä on nämä reisiluun nivelnastat. Ja se tosiaan perustuu siihen, että me olemme vähän niin kuin meillä olisi koko ajan pieni pissa hätä. Nyt täytyy hiukan suorittaa tällaista vertikaalista kallistamista. Eli kun me seisomme näin normaaliasennossa, niin tosiaan jalkaterät ovat lähempänä toisiaan kuin reisiluun nivelnastat. Ja näin ollen me ollaan koko ajan vähän niin kuin meillä olisi pikkasen niin pissa hätä, että kauhe. Ahistaa. Olemme siis muuttuneet periaatteessa länkisääristä, jos ajatellaan niitä koiria tai kissoja, jotka nostetaan kahdelle jalalle, niin länkisäärestä pihtipolviksi. Ja se on aikamoinen kehitysaskel. Tässä on tämä Nurejevin nuorempi veli, ja tästäkin jo näkee sen ihan hienosti, että täällä ne on nämä polvet pikkasen tuollaisessa pihtimäisessä asennossa. Noilla muilla ihmisapinoilla on tuolla jaloissaankin peukalot. Ja onkin ihmeellistä, että niistä ei ole tullut sen kummempia autonkorjaajia. Sehän olisi nimittäin ihan hirveän hauskaa tuolla, kun pakkasessa korjaa auto, että joka raajassa olisi joku työkalu, niin hitsi kun tulisi hyvää jälkeä. Siellä kannen tiivisteet vaan vaihtuisi alta aikayksikön. Mutta kun siirrytään kahdelle jalalle, niin siinä jälleen tulee semmoinen olennainen ero nelijalkaisuuteen nähden, että vartalon koko paino kohdistuu yhdelle jalalle kerrallaan. Tämähän on ihan kestämätön asetelma. Koko kropan paino on yhdellä jalalla. Nelijalkainen otus silloin aina vähintään kaksi jalkaa maassa. Usein jopa kolme jalkaa, jos käydään tai kävellään, mitä se nyt on. Varmaan hevostieteilijä tietää, mutta mulla on sanonut, että hevonenkin, niin se on niin kuin kolmella jalalla silloin se käy, tiedä häntä. Ja nyt tämä, että siirrytään kahdelle jalalle, niin on edellyttänyt sitten noilta jalkaterän luilta pitenemistä. Ja meillä onkin kohtalaisen tosiaan pitkä jalkapöytä, ja sen sijaan, että meillä olisi tuolla ukkovarpaan paikalla peukalo, niin meillä tosiaankin on ukkovarvas. Se on siirtynyt siihen jalkapöytään niin kuin kaikkein pisimmäksi varpaaksi. Ja siihen ukkovarpaaseen kiinnittyy sitten noin jalkapohjan tärkeimmät lihakset, jotka ylläpitävät tätä jalkaholvia. Et jos tossa on nyt sääriluu, niin toi tuolla on ukkovarvas. Ja täältä kantaluusta ukkovarpaaseen saakka tuohon jalkapöydän ja jalkapohjan alueelle niin on kehittynyt
erittäin voimakkaat jalkapohjan lihakset. Ja niiden varassa tässä nyt sitten toimii siis tällainen ikään kuin luiden muodostama Naikin ilmatyyny. Nyt tuli kyllä tämmöistä pientä tuotesijoittelua tähän filmiin, mutta siis lenkki tossun ilmatyyny tuolla jalkapohjassa meillä on ikään kuin luonnostaan. Ja senpä takia meidän kävelymme sitten on niin joustavaa ja luonnikasta, että ukkovarvas antaa ikään kuin mahdollisuuden tänne hyvin pitkille tällaisille jo pehmentäville, joustaville lihaksille kiinnittyä. Ja sitä ei sitten löydy taas muilta kädellisiltä tuolta muiden ihmisapinoiden jalkapohjasta tätä rakennepiirrettä. No, tässä on nyt tämmöinen kuvapari, jossa tulee aika mukavasti näkyviin tämä lantion rakenteen muutos kahdelle jalalle siirryttäessä. Kuvassa on vasemmalla simpanssin pääkallo ja lantio, siis nykyisen simpanssin. Ja sitten meidän evoluutiossamme vallinnutta homosuvun evoluutiovaihetta edelsi Australopithecus-suvun radiaatio eli lajiutuminen. Ja tässä on nyt sitten semmoinen kuin Australopithecus afarensis, jonka lantiosta jo ihan selvästi näkee, että kahdelle jalalle nouseminen on tapahtunut. Jos ajattelette nyt vaikkapa koiraa tai sitten lemmikkieläintänne simpanssia, niin niillä kun on kuono, niin se mahdollistaa myös sen, että kulmahampaat tulevat niin kuin sillain mukavasti sinne naamataulun etuosaan. Ja niillä on kiva sitten rouskasta jotain ohikulkijaa. Mutta ihmisen kehityslinjassa on käynyt niin, että tämä leukakaari on pikkuhiljaa pyöristynyt ja näiden kulmahampaiden rooli on muodostunut yhä vähäisemmäksi. Ja tässä on nyt modernin ihmisen alaleuka varmaankin. Ja ei siellä nyt ole oikein mitään merkkiäkään enää mistään. Ja se kuono on todella lyhentynyt ihan naamatauluksi, että tässä sitä ollaan. Tuossa on tämmöinen aika hurja Australopithecus radiaatiovaiheen edustaja, Australopithecus boisei, jolla on niin kuin melko raflaava leukakalusto. Se on ilmeisesti käyttänyt ravinnokseen pieniä kiviä tai vähän isompiakin, tiedä häntä. Tuleeko mieleen jotain kysymistä näistä asioista? Ellei, päätämme lähetyksemme tänään tältä tähän.